Johannekselle näytettiin Pahkoksen saarella erityinen ilmestys siitä, että minkälainen on Kristuksen morsia. Mä haluan tänään puhua siitä, että minkälainen todella Kristuksen morsian on asemansa puolesta ja tätä Kristuksen morsianta ja verrataan kaupunkiin. Ja eikä pelkästään verrata, vaan sanotaan, että se kaupunki on Kristuksen morsian. Ja sen tähden se, mitä siinä uudessa Jerusalemissa on, ne kaikki ne ominaisuudet, mitkä sieltä löytyy, niin ne kertovat meille jotain siitä, minkälainen on morsian. Tai siitä, että minkälainen on sinun sydämesi jo tällä hetkellä, kun Jumala katsoo sen. Kun ihminen katsoo, kun me katsomme toinen toisiamme, niin ei me välttämättä näe vielä sitä uutta luomusta sillä tavalla niin kuin Jumala näkee. Ihminen näkee vaan ulkokuoren, mutta Jumala katsoo sydämeen. Ja se, mikä Jumala katsoo ja näkee, hän näkee morsiamen puhtaan verellä pestyn ja sen tähden sitä verrataan kaupunkiin. Myöskin, että tätä morsianta verrataan kaupunkiin, kertoo siitä, kuinka valtavan tärkeä on tämä Kristuksen morsian hänelle. Ja sen tähden katsotaan joitakin ominaisuuksia, mitä tämä kaupunki pitää sisällään. Eli tämä sana rakentuu ilmestyskirjan luvun 21 ympärille ja täällä sanotaan näin. Ja tuli yksi niistä seitsemästä enkelistä, joilla oli ne seitsemän maljaa täynnä seitsemää viimeistä vitsausta ja puhui minun kanssani sanoen, tule tänne, minä näytän sinulle morsiamen karitsan vaimon. Eli tässä Johannekselle, joka saa tämän ilmestyksen, niin hänelle näytetään morsian karitsan vaimo. Ja hänelle näytetään tämä kaupunki. Ja sen takia tämä kuvastaa teille ja kertoo jostakin ihmeellisestä sen tähden, että Jumala vertaa kaupunkia omaan vaimoonsa. Täällä kerrotaan ensimmäinen Johanneksen kirje 3:2. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Ja jokainen, joka panee häneen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Ja jokainen, joka tekee synnin, tekee myös laittomuuden, ja synti on laittomuus. Me nähdään tässä, että sillä hetkellä, kun me näemme Jeesuksen kasvosta kasvoihin, me muutumme saman kuvan kaltaiseksi. Nyt me näemme tämän kuvan vaan vähän niin kuin epätarkasti tästä Jumalan sanan peilistä, mutta se kuva kirkastuu koko aika. Päivä päivältä se kirkastuu. Ja eräänä päivänä me saamme nähdä hänen kasvonsa ja silloin me muutumme saman kuvan kaltaiseksi. Ja sen tänne laulujen laulu kertoo tästä. Me olemme tällä hetkellä vielä kätketty morsia. Jumala pitää morsiantaa vielä piilossa. Se sisäinen salaisuus, mikä meissä on piilossa. Suljettu yrtitarha on siskoni morsiameni, suljettu kaivo, lukittu lähde. Siellä on se totuus jo olemassa meidän sydämessämme, koska Jumalan henki asuu siellä, eikö vaan? Mutta sen takia, että sitä pidetään kätkössä, vielä ei ole käynyt ilmi se, mitä meistä tulee. Mutta morsian tullaan paljastamaan ihan erityisellä tavalla tässä viimeisen aikoina. Ja sen takia haluan tuoda joitakin sellaisia seikkoja tässä esiin. Ja täällä kerrotaan ilmestyskirjassa luvussa 21, että tämä enkeli vie Johannekseen hengessä suurelle ja korkealle vuorelle. Ja näytti minulle pyhän kaupungin Jerusalemin, joka laskeutui alas taivaasta Jumalan tykö. Ja enkeli sanoo todella, että minä näytän morsiamen karitsan vaimon. Eli morsian on kaupunki vuorella. Se on vuoren huipulla oleva kaupunki. Tämä puhuu nyt hengellistä vuoresta. Aivan samalla lailla kuin maan päällä oleva Jerusalem on Sionin vuoren päällä, niin myöskin hengen maailmassa on valtava vuori, jonka päällä on tämä kaupunki, uusi Jerusalem. Ja psalmi 15 kertoo meille, että kuka saa vierailla Jumalan majassa, kuka saa asua hänen pyhällä vuorellaan.
täälläkin on ehtoja. Daavidin virsi, Herra, kuka saa vierailla sinun majassasi, kuka asua sinun pyhällä vuorellasi? Se, joka vaeltaa nuhteettomasti, joka tekee vanhurskauden, joka puhuu ja puhuu sydämessä totuutta, joka ei panettele kielellänsä, joka ei tee toiselle pahaa, eikä saata lähimmäistään häväistyksen alaiseksi, joka halveksuu hylkiöitä, mutta kunnioittaa niitä, jotka pelkäävät Herraa, joka ei valansa riko, vaikka on vannonut vahingokseen, joka ei anna rahansa korolle, joka ottaa lahjuksia vieralta vastaan, joka näin tekee, hän ei ikinä horjaa. Me nähdään tässä, että tämä viittaa nuhteettomuuteen, nuhteettomuuteen, joka tulee vanhurskaudesta. Vanhurskaus on meidän asemamme Kristuksessa, mutta nuhteettomuus on päivittäinen tila. Eli meidän tulee kasvaa tässä nuhteettomassa vaelluksessa niin, että me emme enää eläisi tietoisessa synnissä. Ja tämä on täysin mahdollista, jos me annamme Kristuksen elää meissä. Uskotko sen? Kysymys on aivan siitä, että missä määrin me ollaan opittu pitämään mielemme Kristuksessa, lepäämään hänessä, turvaamaan häneen, niin silloin me pystymme elämään Pyhän Hengen armon kautta kaikessa siinä, mitä Jumala antaa. Täällä Jeesus muuten vertaa myöskin seurakuntaa kaupunkiin. Täällä hän sanoo näin, että te olette maailman valo. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä. Eli hän vertaa tässä myöskin seurakuntaa tähän valoon. Te olette maailman valo. Ja hän vertaa, että tämä maailman valo on ikään kuin kaupunki, joka on ylhäällä vuorella. Se ei voi olla kätkössä. Eli Jumala haluaa, että se valo, joka meistä loistaa, me emme pidä sitä kätkössä, vaan me tuomme sen valon esiin. Ja sitä kautta, kun se valo tulee meistä esiin, me suositamme toinen itseämme ja itse asiassa Kristussa meissä lähimmäisemme omalle tunnulle. Ajattele, siinä ei välttämättä sanoja tarvita, kun Kristus valo loistaa. Ja sen takia mä ainakin odotan niin paljon herätyksen aikaa, missä valo voimistuu vielä, että se valo, joka sinussa on, se pääsee murtautumaan esiin sieltä ja loistamaan ja vaikuttamaan ihmisiin ihan erityisellä tavalla. Ja sen tähden, kun me katsotaan tätä ilmestyskirjaa, niin täällä Johannes jatkaa vielä, hän kertoo siitä, mitä hän näki. Ja siinä oli Jumalan kirkkaus, sen hohto oli kaikkein kalleimman kiven kaltainen, niin kuin kristallin kirkas jaspiskivi. Eli me nähdään, että Jumala vertaa tässä näin omaa morsiantaan tähän kaupunkiin. Ja kaupunki on kirkas, valtavan kirkas, koska sen keskellä on Jumala, sen ytimessä, ihan sen keskellä on Jumala, ja hänen kirkkautensa loistaa tämän kaupungin lävitse. Aivan samalla lailla Pyhä Henki asuu sinussa, eikö niin? Ja sen takia Jeesus sanoi, te olette maailman valo. Koska hänen kirkkautensa, hän joka on maailman valo, hän asuu meissä, niin hänen valonsa loistaa meistä. Henkimaailma muuten näkee sen koko ajan. Vaikka me emme näkisi sitä, ja vaikka ei meidän pää loista samalla lailla kuin Mooseksella joka hetki, niin siitä huolimatta henkimaailma näkee sen. Kun se katsoo ja tarkkailee, niin kyllä vihollinen näkee, kenen pää loistaa niin kuin majakka. Eikö vaan? Tämän takia muuten aina piirrettiin, olette nähneet kaikki tauluja, missä keskiaikaisesti piirrettiin, niin siellä oli aina semmoinen rengas näiden pyhien päällä. Kuka on nähnyt? Oletko nähnyt oman päästä päällä? Se renkas. Hesekielin kirjassa luvussa 3, täällä näin, Hesekiel näkee Jumalan kirkkauden. Ja kun Jumala kutsuu Hesekielin profeetaksi, niin hän saa todella kokea Jumalan läsnäoloa tosi väkevästi. Ja täällä sanotaan näin, niin henki nosti minut. Ja minä kuulin takaani suuren jylisevän äänen. Kiitetty olkoon Herran kirkkaus siinä, kussa se on. Kiitetty olkoon Herran kirkkaus sinussa. Herran kirkkaus on meissä, jos kerran Jumalan henki meissä asuu, eikö niin? Sen tähden, eli oikein
Herra itse ja Herran enkeli sanoo, että kiitetty olkoon Herran kirkkaus siinä, kussa se on. Ja olentojen siipien koinan, kun ne löivät toisille samalla pyörien jyrinän ja suuren jylisevän äänen. Ja henki nosti minut ja otti minut. Ja minä kulin murheellisena henkeni kiivaudessa, alkuteksti sanoo, henkeni poltteessa. Henkeni poltteessa. Hesekielin henki oli tulessa. Henkeni poltteessa. Herran käsi oli väkevänä minun päälläni. Oletko kokenut elämässä, että Herran käsi on laskenut väkevänä sun päälläsi? Ja silloin kyllä, kun saa kokea sen, niin tietää, että se on aivan mahtava, mahtava se Jumalan voima, kun se tulee laskeutuu ihmisen ylle. Mutta nyt vielä se lamppu, joka meissä on, se on monesti piilossa ja Pietarin kirja, sanoikin toinen Pietarin kirja näin, että 1.19. Sitä lujempi on meille nyt profetaalinen sana. Ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja koin, eli aamutähti koittaa teidän sydämissänne. Aamutähti, Kristus, kirkas aamutähti, sinun sydämessäsi. Ja eräänä päivänä hän lisää tehoja. Isä sanoo, että okei, nyt väännetään tehoja lisää. Ja sitten alkaa loiste tulemaan esiin. Te olette kaikki nähneet sellaisia säätimiä ihmisten kotona, kun voidaan säätää tehoa lisää, eikö vaan? Se on sellainen immenniin. Nyt jos jollakin on vähän immennetty enemmän kuin toisilla, mutta nyt kun niitä lisätään tehoja yhtäkkiä, niin alkaa lamppu loistaa ja tämä kirkkaus, joka meissä jo on, niin se alkaa tulemaan esiin. Mutta tämä opetus, kun me tutkitaan tätä vähän vielä lisää, niin on paljon tehtävistä sille, että tämä kirkkaus voi nyt jo näkyä enemmän meistä. Ja sen tähden tutkitaan tätä asiaa vielä vähän lisää. Mutta merkittävää on se, että Jeesus sanoi, niin kuin mä ennenkin tämän sanonut, te olette maailman valo. Eli hän ei sano, että teillä on maailman valo, vaan sanoo, että te olette maailman valo. Aivan samalla lailla niin kuin tämä uusi Jerusalem, niin se on kokonaan valoa. Ne, jotka on päässyt käymään siellä, ne on sanonut, että joka ikinen ruohonkorsi, joka ikinen kukka, joka ikinen kasvi, mikä siellä on, kaikki loistaa valoa. Se koko kaupunki on valoa. Aivan sama, sen tähden meistäkin sanotaan, koska me olemme morsian, te olette valo. Ja tämä on niinku mielenkiintoista, kun sitä rupeaa tutkimaan, että siellä kaikki on valoa. Et siellä ei ole pelkästään niin, että Jumalan valo loistaa johonkin ja sitten joku puun takana on varjo. Siellä ei ole varjoa. Siellä ei ole muutosta eikä vaihtelun varjoa. Eikä siellä ole myöskään varjoja. Ja sen tähden, ystävät, kun me kerran päästään tästä lihasta ja ruumiista, eroon liha ja ruumis ei ole sama asia. Meissä on myöskin liha ja se on vanha luonto. Niin tämä vanha luonto ja ruumis meissä on varjo. Ja sen takia, kun tässäkin on varjo koko ajan, kun mä liikun. Mutta jos mä olisin pelkästään uusi luomus, niin tässä ei olisi varjoa. Te näkisitte suoraan mun lävitseni. Mä voisin seistä vaikka tuossa edessä, niin mä olisin edessä. Te näkisitte kaiken. Ja sen takia tämä on ihmeellinen tämä uusi Jerusalem, tämä meidän kotimme, tämä kaupunki, johon me olemme matkalla. Me ollaan vuorikiipeilijöitä, me ollaan nousemassa koko aika tätä vuorta ylöspäin hengessä. Meidän tulee matkustaa sinne ja nähdä, että kaikki se mikä on täällä maan päällä, niin tämä on turhuta, tämä on katoavaa. Eikö vaan? Täällä vaikuttaa, niin kuin sanottu, entropian laki. Kaikki rappeutuu koko aika pikkuhiljaa. Ja näin käy meidän ruumiillekin, mutta meidän sisällä on jotain, joka ei rappeudu. Joka uudistuu koko ajan Kristuksessa. Jatkuvasti uudistuu. Aina vaan uudistuu sanan kautta, kun sana avautuu, kun sana kirkastuu, niin sinä kirkastut. Mitä enemmän sana kirkastuu, sitä enemmän sinä kirkastut. Ja mitä enemmän sinä kirkastut, sitä enemmän sä näet tätä sanaa, kun sekin kirkastuu, eikö niin? Vähän niin kuin Pietari ja Jaakob ja Johannes nousi Jeesuksen kanssa kirkastusvuorelle, niin Jeesus kirkastui heidän silmiensä edessä sitä mukaan, kun he nousi. He näkivät Kristuksen koko ajan kirkkaampana ja kirkkaampana.
Isä ei voisi ilmestyä tänne meidän keskellemme. Me emme pystyisi näkemään ja katsomaan ja kestämään sitä kirkkautta. Ja sen takia Jeesus sanoi, että te olette nähneet minut ja te olette nähneet myös Isän. Jeesus voi ilmestyä meille täällä siinä muodossa, että me pystymme näkemään Jumalan. Mutta kun me nousemme yhdessä hänen kanssaan korkeammalle ja korkeammalle, hän kirkastuu koko ajan, koska mekin kirkastumme. Mitä enemmän me kirkastumme, sitä enemmän me pystymme näkemään Jumalan kirkkautta. Ja sen takia Jumala kutsuu meitä koko aikaa, nouse korkeammalle vuorelle, nouse ylöspäin Jumalan sanan kautta. Ja silloin me näemme häntä ja hänen kirkkauttaan enemmän ja enemmän. Morsian on vahva kuin muuri. Nimittäin täällä kerrotaan tästä kaupungista, joka on Morsian, että siinä oli suuri ja korkea muuri, jossa oli 12 porttia ja porteilla 12 enkeliä. Ja 21.17 sanoo vielä näin, että hän mittasi sen muurin, se oli 144 kyynärää ihmismitan mukaan, joka on enkelin mitta. Me nähdään tässä, että kaupunkia ympäröi suojamuuri, joka suojaa sitä koko aika, koska on olemassa vihollisvoimia, jotka yrittää valloittaa, hyökätä koko aika vieläkin tätä kolmatta taivasta ja vastaan. Saatanahan potkittiin pois, sille ei ole enää pääsyä sinne Jumalan valtaistumen eteen sen jälkeen, kun Jeesus sovitti ihmiskunnan. Ennen sovitusta se sai tulla syyttämään sinua ja minua ja ihmisiä Jumalan valtaistuimen eteen luo, mutta kun Jeesus sovitti ihmiskunnan, sillä ei ole enää oikeutta syyttää kirkastettua morsianta. Nyt ainoa mitä se voi tehdä, se voi tulla tänne maan päälle ja syyttää sua, koska meissä on vielä liha. Ja sen takia se voi syyttää meitä lihan kautta ja niin. Siinä määrin, kun me katsotaan itseämme ja omaa syntiämme, omaa kurjuuttamme ja omaa epäonnistumistamme, niin siinä määrin se voi syyttää meitä enemmän ja enemmän ja enemmän. Mutta mitä enemmän sä näet, että sä olet morsian, sä olet uusi kirkastettu luomus, sä olet yhtä kirkas kuin toi kaupunki, jossa Jumala asuu, koska Jumala asuu myös sinussa, niin sä et enää kiinnitä huomiota pimeyteen, sä kiinnität huomiosi valoon ja olet iloinen siitä, että sä saat olla yhtä Kristuksen kanssa ja hän antaa voiman elää oikeaa elämää, eikö vaan? Ja sen takia Jesaja kertoo meille tästä muurista. Jesajan kirja 54, täällä on hirveän tuttu kohta, tätä siteerataan usein. Tää juuri puhutaan meille maan päällä oleville uskoville, jotka olemme usein kuria, myrskyn raastamia ja lohduttomia. Katso, minä muuraan sinun kivesi kiiltokivellä. Panen sinun perustukseksi safiireista, minä teen sinun harjasi rubiineista ja sinun porttisi kristalleista ja koko sinun ympärysmuurisi jalokivistä. Sinun lapsesi ovat kaikki Herran opetuslapsia ja suuri rauha on sinun lapsillasi oleva. Eikö ole mahtavia lupauksia Jesajan kirjassa? Suuri rauha on sinun lapsillasi oleva. Tässä puhutaan kurjille, myrskyn raastamille ja lohduttomille. Ja niin kauan kuin me emme ymmärrä, että Jumala on jo tehnyt muurin meidän ympärillemme, niin kauan kuin me katsotaan sitä, kuinka me olemme kuria, myrskyn raastamia, lohduttomia, niin me joudumme kokemaan sitä hyökkäystä ja meillä on niin turvapaikkaa paeta, vähän niin kuin Teija kertoi tässä alussa. Mutta kun me näemme, että se turva on jo olemassa, sä voit paeta, hän on meidän turvapaikkamme, meidän linnamme, vahva muuri, eikö olekin? Ja sen tähden meillä on paikka, mihin paeta turvaan. Herran nimi on vahva torni, vanhurskas juoksee sinne ja löytää turvan, joo, pelastuu. Ja sen takia on äärettömän tärkeää nähdä se, että se turva on olemassa jo. Ja myöskin Jesaja 62 kertoo meille siitä, että nyt kun me olemme tämä kaupunki, meidän tehtävämme on valvoa ja pitää huolta siitä, että me valvomme ja vartioimme tämän kaupungin turvallisuutta. Sinun muureillesi Jerusalem, minä asetan vartijat.
Älkööt he milloinkaan vaietko, ei päivällä eikä yöllä. Te, jotka ylistätte Herraa, älkää itsellenne lepoa suoko. Älkää antako hänelle lepoa. Tämä on muuten mielenkiintoinen kohta, oletko pysähtynyt miettimään. Älkää antako hänelle lepoa. Eli sä häiritset Jumalan rauhaa. Kun sä huudat koko ajan Jumalan puoleen, Herra, sä et ole asettanut vielä ennalleen Jerusalemia. Se kirkkaus ei vielä näy mun elämässäni niin kuin se pitäisi näkyä. Niin Herra sanoo siellä Jeesukselle, että toi häiritsee meidän rauhaamme. Mutta niin täällä sanotaan, älkää antako hänelle lepoa ennen kuin hän on asettanut ennalleensa Jerusalemin tehnyt sen ylistykseksi maassa. Ja tässä puhutaan ei pelkästään siitä kaupungista, vaan myöskin sinusta ja minusta, koska kaupunki on yhtä kuin morsian. Ja sen takia meidän täytyy nähdä se, että sinä olet vahva kuin muuri. Sinua ympäröi tämä Kristuksen antama suojakenttä koko ajan. Ja vihollisella ei ole mitään asiaa enää tähän kaupunkiin. Eli sinun vihollisella ei ole mitään asiaa myöskään siihen uuteen luomukseen, joka sinussa on, koska siellä asuu Jumalan henki. Ja siellä on valo. Ei pimeys pääse sinne, missä on valo ja kirkkaus. Ja sen takia tämä morsian on täysin suojattu. Ongelma on se, että meissä on myöskin liha. Ja se liha on pimeys. Ja sen tähden meidän täytyy joka päivä ottaa ristimme ja suostua pysymään siellä ristillä, jotta se pimeys meissä kuolisi. Niin, että se valo pääsisi loistamaan enemmän ja enemmän, eikä vaan. Ja tämän tähden risti on niin tärkeä. Sen tähden ristin naulitseminen on niin tärkeää. Ja sen tähden on niin tärkeää, että kun meille tulee niitä vaikeuksia, niin me ei heti olla repimässä käsiämme irti sieltä ristillä, vaan ollaan niin kuin viisaasti näkemässä se, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Että kun tulee niitä vaikeuksia ja ihmisiä, jotka melkein pakottaisi meidän lihaa jo pistämään kättä nyrkkiä, että nyt mä menen ja tempasen ja nyt mä kyllä sanon suorat sanat ja nyt mä kyllä menen. Ei, vaan kuole. Kuole. Eli se on se kaikkein suurin vaikeus, ja varsinkin jos olet koleerinen. Varsinkin jos olet koleeris, melankolinen, niin silloin on vaikeuksia välillä. Koska koleerisella ihmisellä hän reagoi vihalla asioihin. Kun taas sitten flegmaattinen ihminen tai reagoi taas usein pelolla tai melankolinen. Niin tässä tulee juuri nämä, ja samaten sanguinen ihminen hyvin helposti reagoi vihalla asioihin. Ja on tärkeää, että me tiedämme oman luonteemme ja silloin me osaamme vastustaa sitä omaa vanhaa lihallista luontoamme. Ja sen takia, että me katsotaan myöskin, että portteihin oli kirjoitettu nimiä. Ja ne ovat Israelin lasten 12 sukukunnan nimet. Idässä 3 porttia, pohjoisessa 3 porttia, etelässä 3 porttia ja lännessä 3 porttia. Eli vartiomies vartioi. Sinä olet vartiomies. Jokainen täällä uskova on vartiomies. Sulla on pasuuna profetaalisuus, on sinun sanojesi voima. Ja sinun tehtäväsi on vartioida, pitää huolta, että kukaan ei pääse häiritsemään Kristuksen rauhaa, joka asuu sinussa. Että me päästä niiden porttien kautta omaan elämäämme pimeyttä ja sellaista meteliä, joka häiritsee Jumalan rauhaa. Koska jos Jumalan rauha häiriintyy, niin silloin meidän rauhamme häiriintyy myöskin. Jumalahan elää meidän kanssamme, eikö eläkki? Hän itkee meidän kanssamme, hän nauraa meidän kanssamme, hän on meidän ihan olennainen osa meidän uutta identiteettiä. Me olemme olennainen osa häntä. Ja sen takia sinä olet ovi, niin kuin Jeesus on ovi. Jeesus on, minä olen lammasten ovi. Ja me olemme hänessä. Ja koska me olemme hänessä, me olemme portin vartioita. Meidän tehtävämme on auttaa ihmisiä löytämään tämä kaupunki. Meidän tehtävämme on auttaa ihmisiä pääsemään tähän kaupunkiin. Ja me olemme tuoneet, Jumala haluaa sinun kauttasi tuoda tämän kaupungin maan päälle. Eikö niin?
Jos kerran Jumalan henki meissä asuu, jos kerran morsian on tämä kaupunki, niin sinä olet myöskin ovi. Ja sinun kauttasi Jumala haluaa, että ihmiset löytävät iankaikkisen elämän. Tämä ilmestyskirja sanoo vielä näin, jakeessa 21. Ja ne 12 porttia olivat 12 helmeä. Kukin portti oli yhdestä helmestä. Te kaikki tiedätte, että kuinka, missä helmet syntyy. Simpukassa, syvällä ja usein aikamoisessa paineessa. Eikö vaan? Sinne tulee simpukan sisään pieni hiekan jyväne, joka alkaa ärsyttämään sitä. Alkaa ärsyttämään sitä simpukkaa. Eli se alkaa erittämään semmoista kuorta siihen päälle, että se järkyttää niin paljon. Ja siitä tulee juuri tämä. Me kasvamme niin kuin teidän juuri kertoi, paineessa, pimeässä, ahtaassa, vaikeuksissa. Ja sen tähden täällä sanotaan psalmien kirjassa näin, että Psalmi 4:2. Vastaa minulle, kun minä huudan sinä minun vanhurskauteni Jumala, joka ahdingossa avarat minun tilani. Joka ahdinkoa on paljon tänä päivänä uskovilla, mutta meidän tulee Raamatun mukaan pitää sitä pelkkänä ilona. Ja se ei ole aina helppoa. Ja siinäkin, niin kuin Teija kertoi, on päästävä rukous voittoon, on päästävä läpi murtoon, koska liha ei pidä ollenkaan mukavana näitä ongelmia ja paineita ja vaikeuksia. Mutta henki näkee asiat tarkemmin. Ja sen tähden Jeesus sanoi täällä Pietarille Matteus 16 ja 19 näin. Koska me olemme ovi, me olemme myöskin oven vartioita. Ja hän sanoi Pietarille, minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet. Ja minkä sinä sidot maan päällä, se oleva sidottu taivaissa. Ja minkä sinä päästät maan päällä, se oleva päästetty taivaissa. Huomaatko siis? Eli sinä itse teet päätöksiä ja mahtavaa, jos teet ne Jumalan hengen ohjauksessa. Herran henki voi sanoa, että hei, tuolle ei nyt todisteta eikä puhuta mitään, mutta nyt mene ja puhu sille naapurin Ellille. Ja sano sille naapurin Ellille, että syömään meille velliä. Ja silloin Elli tulee syömään sulle velliä ja sä voit samalla kertoa Ellille sitten niitä asioita, eiks vaan? Niin silloin sinä päästät Ellin. Sä päästät Ellin. Ja Elli on sen jälkeen iloinen, kun hänkin on päässyt sinne uuteen Jerusalemiin. Ja se valo loistaa sinusta ja Kristus valo loistaa ja sä pääset suosittamaan itsesi hänen omalle tunnolleen. Ja hän näkee, vau, että nyt tuolla on tätä kirkkautta paljon enemmän kuin minun elämässäni. Eli morsian on ovi. Tämä ajatelkaa, kuinka suuri kutsumus. Meillä on valtava kutsumus ja moni on saattanut tuskailla, että eihän tästä mitään tule, ei ihmiset tässä kuunnella ja ei ihmiset ole kiinnostuneita. Mutta sen takia tarvitaan herätys. Sen takia tarvitaan herätyksen aikaa, että kirkkaus lisääntyy. Että ovi avautuu enemmän näille ihmisille, eikö vaan? Että jumalallinen vaikutus sinussa voimistuu ja profetaalisuus virtaa ja sä nouset muurille ja alat puoltamaan pasunaa ja antakaa elämäni Jeesukselle. Ja tää kaikki on Jumalan työtä, mutta meidän tehtävä on vaan kuolla tieltä pois. Eiks vaan? Ottaa sen risti ja suostua kuolemaan itsellemme ja pidättäytyä omista teoista ja omavoimaisuudesta ja omasta viisaudesta. Miten se on mahdollista? Jos ajattelen itseäni, kun mä oon aina ollut, mä olin nuorena, mua voidaan ilmaista kahdella sanalla tuli ja leimaus. Mutta ei mikään pyhä hengen tuli, vaan sellainen kiivaus, että nopeasti syttyi ja nopeasti alkoi tekemään asioita ja päätökset tuli, hyvä idea mieleen, vau, hyvä idea, mennään ja toteutetaan saman tien. Mutta sitten mä sain Teijan ja hän on Jarkko. Taikka kylmä vesi tämän tulen päälle. Eli hyvä idea, harkitaan, odotetaan huomiseen. Ja tämä on justiin hyvä. Ja tämä on opettanut mua myöskin siinä, että mitä Jumala haluaa antaa, se on se rauha, että sulla on aikaa harkita. Että sä pysähdyt ja harkitset, mutta ei niin pitkään kuin flegmaatikko luontaisesti. Flegmaatikko harkitsee viikon ja sen jälkeen toteaa, ei kannata. mutta se,
se, että sä harkitset jonkun aikaa, niin Jumala siunaa harkinnan. Jumala siunaa harkinnan, kun sä harkitset pyössä hengessä ja rukouksessa, ja sulla on aikaa vähän odottaa, niin siihen muovautuu se täydellinen ratkaisu. Ja silloin sä pystyt toimimaan jälleen Jumalan hengen ohjauksessa ja siinä virrassa, joka tuossa kuvassakin näkyy, siinä kristallin virrassa, joka virtailee. Ja mikä on morsiamen turvallisuuden perusta? Ja kaupungin muurilla oli 12 perustusta ja niissä karitsan 12 apostolin 12 nimeä. Ja, eli me näemme, että se muuri, joka meitä nytkin ympäröi, niin sillä on selkeä perusta. Me olemme rakentaneet oman hengellisen elämämme ja hengellisen rakennuksemme Pyhän Hengen ohjauksessa ja Jumalan armosta aivan tiettyjen ohjeiden mukaan. Sitä kaupunkia ei rakenneta mitenkään muuten kuin Jumalan Hengen ohjauksessa. Jos ei Herran huonetta rakenna, niin turhaa rakentajat vaivaa näkevät, eikö niin? Eli kaiken täytyy tapahtua Jumalan armon ohjauksessa. Niin ette siis enää ole vieraita, ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia ja Jumalan perhettä. Apostolien ja profeettojen perustukselle rakennettuja kulmakivenä itse Kristus Jeesus, jossa koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Ja hänessä tekin yhdessä muiden kanssa rakennutte Jumalan asumukseksi hengessä. Me olemme kaupunki. Meissä on tämä kaupunki, me olemme kaupunki, meitä ympäröi muuri, meissä on portteja. Me teemme hyvin paljon päätöksiä pyhässä hengessä, kenelle me avaamme portteja, kenelle me suljemme. Aivan samalla lailla kuin Jerusalemissa on kuninkaan portti. Ja Hesekiel kertoo, kun kuningas tulee ja menee sitä portissa sisään, niin sitä ei saa kenellekään muulle enää avata, kun kuningas on sitä kulkenut. Aivan samalla lailla. Jeesus Kristus on henkensä kautta tullut sinun sydämeesi avaamaan, sitä ei viholliselle enää avata. Eihän. Kun kuningas on siitä kulkenut. Kuningas on tullut sinun sydämeesi asumaan. Sinä et enää avaa porttiasi. Portti viittaa aina tahtoon. Tahdon mielen hallintaan. Portti. Sen takia kuninkaat ja vanhimmat istuvat portissa. Aina ne istuvat portissa. Se on hallintopaikka. Ja sen tähden, ystävät, meillä on Jumalan hengen kautta vahvistettu tahto. Me emme enää halua avata sydämemme ovia, sydämemme portteja vihollisen valloille ja voimille, vaan me avaamme sydämemme Jumalan hengen virroille joka aamu. Niin kuin pieni Samuel, ajatelkaa siellä, kun Samuel asui siilossa ilmestysmajassa. Hänen tehtävänsä oli joka aamu avata temppelin ovet. Se oli hänen tehtävänsä, pienen pojan. Joka aamu avaa temppelin ovet. Aivan samalla lailla myöskin sinulla on sama tehtävä joka aamu. Avata sydämesi portit Jeesukselle ja sanoa, tule Pyhä Henki, virtaile voimalla minun kauttani. Pyhä Henki asuu persoonallisesti meissä jo, mutta että ne virrat lähtis meistä ja tulis taivaasta meihin ja meidän kauttamme, eikö niin? Pari hallelujaa huutoon. Nimittäin se pitää meidät elävänä. Se pitää sut elävänä, jos ne virrat virtailee. Eikö vaan? Ne on eläviä vesiä. Ja se vesi on siis elävä. Jos se vesi virtaa, niin sinä olet elävä. Jos vesi ei virtaa, niin silloin me emme elä. Eikö vaan? Eli niiden vesien täytyy virrata. Porttien täytyy avautua Kristukselle. Ja jos ne avautuu Kristukselle, ne avautuu myöskin niille, joita Kristus haluaa pelastaa. Ja sen tähden on kysymys yhteistyöstä, mutta se onnistuu vain ja ainoastaan, jos me vaellamme hengessä. Apostolien teoissa kerrotaan myöskin näin. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Ja tämä on apostolinen perusta. He pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Ja silloin me pysymme ja olemme turvassa. Sinä olet turvassa.
Ja tämä on se turvallisuuden perusta. Tämä pitää muurin yllä. Tämä pitää suojakentän sinun ylläsi koko aika. Tänä päivänä monet jää seurakunnasta pois. He ikään kuin siirtyy siitä. Jumalan siunaus on edelleen seurakunnan yllä. Vaikka monet sosiaalisessa mediassakin haukkuu seurakuntaa. Ei sinne voi mennä. Ne on kaikki harhassa. Siellä seurakunnassa on kaikki harppuna. Mä sanon, että seurakunnan ulkopuolella on kaikki harrassa. Se on kyllä toistepäin. Se on kyllä toistepäin. Nimittäin Jumalan siunaus on seurakunnan yllä edelleen. Jumalan siunaus, vaikka olisikin epätäydellinen seurakunta vielä täällä maan päällä, Jumalan siunaus on seurakunnan yllä. Ja ne, jotka jää seurakunnan ulkopuolelle, ne ovat harhautuneet totuudesta pois. Tämä on vaan valitettava totuus. Morsian on täysin sopusointuinen. Katsotaan kaupunkia, minkälainen se kaupunki on. Ja kaupunki oli neliskulmainen. Ja sen pituus oli yhtä suuri kuin sen leveys. Ja hän mittasi sillä ruolla kaupungin, se oli 12 000 vakomittaa, eli 2304 kilometriä kanttiinsa. Sen pituus ja leveys ja korkeus olivat yhtä suuret. Tämä kertoo täydellisestä sopusoinnusta. Tämä kertoo siitä, mitä sinun sydämessäsi nyt on. Täydellinen sopusointu. No sä voit ajatella, ei, siellä on kaos. Niin, mutta se on liha. Se on se lihan mielen kaos. Se pitää saada se kaos pois. Sun pitää kaivautua pikkusen syvemmälle. Niin kuin viisas mies rakensi talon kalliolle ja hän kaivoi syvään. Sinunkin pitää työntää käsi poveesi, niin kuin sanottiin Moosekselle, kaivaudu syvemmälle. Jos löytyy ensin spitaalia, niin kaivaudu vielä syvemmälle, niin sieltä löytyy se puhtaus. Eiks niin? Vähän niin kuin Napoleon. Kaivaudu syvemmälle. Hesekiel 43 sanoo tällä tavalla näin, kun Hesekiel myös näki mittamiehen. Hesekiel myös näki, kuinka mittamies mittasi ja näytti hänelle sitä temppeliä, joka rakennetaan tuotvuotiseen valtakuntaan. Niin hänelle sanottiin näin, sinä ihmislapsi tai sinä ihmisen poika, saata Israelin heimolle sanoma tästä temppelistä, että he häpeäisivät rikkomuksiansa ja he mitatkoon sen sopusuhtaisuuden. Että Hesekielillä oikein sanottiin, että kato kuinka sopusuhtainen tämä temppeli on. Ja tämä on se, mitä Jumala haluaa meidän nyt näkevän. Se uusi luomus sinussa on täysin tasapainoinen. Jeesus ei hermoile sinussa. Uskotko tämän? Amen. Jeesus ei ole rauhaton sinussa. Jeesus ei ole menettänyt iloaan sinussa. Se on meidän lihan mieli. Kun me katsotaan tätä maailmaa ja nämä henkivallat, jotka tämän maailmassa riehuu, ne yrittää varastaa meiltä sen rauhan, mikä meissä jo on. Käy siihen naapuriin ja sanoo, että se rauha on jo sinussa. Se rauha on jo sinussa. Koita uskoa se. Se sopusointu on jo sinussa. Siellä on täydellinen tasapaino ja symmetria siellä kaupungissa. Ajattele sitä kaupunkia. Tässä me nähdään tämä tekokuusi, niin tätäkään ei ole saatu täysin symmetriseksi. Yksikään puu tässä maailmassa, yksikään kasvi ei ole täysin symmetrinen. Mutta siinä kaupungissa, Uudessa Jerusalemissa, jokainen kukka, jokainen kasvi, jokainen puu on täysin symmetrinen. Täydellinen. Ja sen tähden, että tämä täydellinen tasapaino ja symmetria on sinun sydämessäsi juuri nyt. Uudessa Jerusalemissa ei ole myrskyä. Siellä ei Jeesus sano isälle, että kuule nyt on parempi siirtyä suojiin, nyt alkaa myrsky. Ei ole myrskyä, siellä ei ole tulta. Siellä on täydellinen harmonia kaikessa. Musiikki soi koko aika, jatkuva ylistys ja ylistyksen pauhu. Aivan sinun sydämessäkin Pyhä Henki rukoilee koko ajan. Raamattu sanoo, Pyhä Henki rukoilee lakkaamattomin ja sanomattomin huokauksi koko ajan. Se, kun sinä pääset uuteen Jerusalemiin, sinunkin sydämestäsi nousee lakkaamaton ylistyksen virta. Ei tarvi yksi itse yrittää vääntää, että Herra, mä en nyt muista tällä hetkellä yhtään hyvää ylistyslaulua. Ei, Jumalan henki
koko aika antaa sen virran tulla sinusta ja se on se täydellinen tasapaino, symmetria, harmonia, mikä siellä on. Joku sanoi näinkin, kun hän kuuli siellä, että siellä laulettiin samaan aikaan monta eri laulua, mutta ne oli, ne ei ollut yhtään ristiriidassa eikä kakofoniaa, vaan täydellinen harmonia sopisoi. Miten se on mahdollista? Joku taas sanoi, että taivaallinen musiikki ei ole matemaattista. Niin kuin me tiedetään, että täällä se on matemaattisella 1, 2, 3. Ja joku on joskus tanssinut valssia. Niin kuin mä oon tanssinut teidän kanssa valssia, niin se on 1, 2, 3, 1, 2, 3. Eiks niin? Mä olin RUK:ssa reserviupseeri koulussa silloin aikoinaan, niin siellä opetettiin meillä tanssimaan valssia ja piti osata tanssia. Niin siellä, mutta siellä taivaassa oleva musiikki ei ole matemaattista. Joku on sanonut, se on kuin virta. Se on kuin virta koko ajan. Se tulee koko ajan harmonisesti. Ja tämä kaikki on meidän sydämessämme jo. Ja meidän tulisi nähdä, meidän tulee kaivautua syvemmälle. Meidän tulee poistaa esteet jumalallisen virran tieltä niin, että se harmonia pääsee tulemaan meidän elämäämme. Että se pääsee tulemaan meidän kotiimme, meidän perheemme keskuuteen. Rauha, tasapaino, sopu, sointu. Eikö vaan? Ja sen takia Efesolaiskirja sanoo näin Jumalan sanasta, Efesolaiskirje 3:18. Siellä kerrotaan siitä, että Kristus voisi asua uskon kautta teidän sydämissänne niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus ja korkeus ja syvyys on. Nyt tässä tulee tärkeä seikka ja mä haluan, että sä vielä pysähdyt miettimään. Tällä kaupungilla on pituus, leveys ja korkeus 2304 kilometriä, mutta tällä kaupungilla on myöskin syvyys. Aivan niin kuin Jumalan sanassa on syvyys, niin kaupungissa on syvyys ja myöskin sinun sydämessäsi on syvyys. Siellä on Jumalan syvyys. Ja sen tähden, ystävät, tämä kaupunki on enemmän kuin kolmiulotteinen. Se on neliulotteinen, viisulotteinen, kuusulotteinen. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mä kuuntelin kerran erään, oliko se unkarilainen mies, kuolemanrajan kokemus. Hän käveli siellä kadulla ja yhtäkkiä huomasi, että hyvänen aika, tämä katu on läpinäkyvä. Ja mä näen, tämän kadun alla on ihan toisenlainen maailma. Mä rupes katsoa sitä, että hyvänen aika, siellä on ihan eri ulottuvuus. Se kadun alla. Ja sitä hän sanoi, että kun hän katsoi suoraan eteenpäin, niin ei ollut mitään rajaa sille. Se kyky nähdä eteenpäin vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mä näen sen verran, että mä näen, että Mikko on tuolla. Ja mä näen, että Mikko ei nuku. Mä näen, että Mikko vilkuttaa. Mutta siihen se loppuu. Mä en näe sen pidemmällä. Mutta taivaassa sä näet ja näet ja näet. Ja vaan jatkuu. Jatkuu se näkö. Eli tämä kertoo jostakin aivan uudenlaisesta asiasta, jota me emme pysty vielä ymmärtämään. Mitä silmä ei ole nähnyt ja korva kuullut, mikä ei sydämeen ole edes noussut. Sitä siellä on. Ja myöskin sinun sydämessäsi, koska Jumala siellä asuu. Meidän tulee enemmän täällä Suomessa ruveta kiinnittämään huomiota siihen, mitä Jeesus on jo tehnyt meissä, kuin siihen, että me ollaan vaan syntisiä ja kuria. Paljon enemmän kiinnittää huomiomme Kristukseen ja siihen, että me olemme nyt Kristuksessa vanhurskaita, pyhiä, puhtaita, kelvollisia. Eli Jaakob 1.17 sanoo, että taivaassa ei ole muutosta eikä vaihtelun varjoa. Siellä on aina tasaisuus, jatkuva tasaisuus, täydellinen harmonia tasaisuus. Haluaisiko Jumala siis meissäkin, että se Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelisi koko ajan meidän sydämemme ja ajatuksemme Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme, eikö vaan? Että se rauhan tasaisuus olisi sota-ase, mistä teidänkin kertoi. Se on mahtavaa. Myöskään Jumalan kaupungissa ei ole pahuutta, ei mitään vahinkoa tehdä siellä. Jesaja kertoo siitä ajasta, mitä tulee maan päällä, kun täällä maan päällä on jo tämä jumalallinen läsnäolo, niin saati sitten siellä taivaassa. Ei missään minun pyhällä vuorellani tehdä pahaa eikä vahinkoa, sillä maa on täynnä Herran tuntemusta niin kuin vedet peittävät meren. Niin on tämä kaupunki täynnä Jumalan tuntemusta. Jumalan maja
ihmisten keskellä. Immanuel, Jumala ihmisten kanssa, hän asuu sinussa nyt. Ja meidän tulee nähdä tämä kaupunki, kaikki se, mitä siellä on, se täydellinen sopusointu, niin se kuvaa sitä, mitä Jumala haluaa meidän löytävän omasta sydämestämme nyt jo. Ajattele siis, sulla on, sun ei tarvi rukoilla, että Herra, anna, se on, sun täytyy löytää se, ja sun täytyy Jumalan sanan kautta ja Jumalan hengen kautta antaa se voimistua ja kasvaa. Mutta se on jo, sinä kelpaat jo. Sä olet jo Jumalan lapsi. Sä kuulut jo Jumalan perheeseen. Eikö se ole mahtavaa? Tää vaan nämä totuudet tahtoo arkipäiväistyä meille niin helposti, kun me katsotaan liian paljon pimeä. Meidän täytyy katsoa enemmän ja enemmän valoa. Tää on seuraava. Morsia, nyt tärkeä. Nyt tulee yksi kaikkein tärkeimpiä asioita tässä saarnassa. Morsia on läpinäkyvä. Läpinäkyvä. Ja sen muuri oli rakennettu jaspiksesta, ja kaupunki oli puhdasta kultaa lasin kaltaista. Eikö tämä kerro meille siitä, että myös meidän tulee olla ulkoina läpinäkyviä? Aitoja, rehellisiä, sellaisia, jotka eivät kätke asioita. Ja tämä tulee niin kuin esimerkiksi, jos ajatellaan, mikä on seurakunnan pienin yksikkö, on perhe. Eli siellä ei niin kätketä asioita, ei kätketä mitään. Puolisot ei kätke mitään toisiltaan, vaan on täysin avoimia, läpinäkyviä, niin silloin sinne ei pimeys pääse ollenkaan, koska siellä on valo. Minkä valo paljastaa, niin sen veri puhdistaa. Eikö vaan? Jos me valossa vaellamme niin kuin hän on valossa, koska Jumala on valo, Jumala on valo. Ensimmäinen Johanneksen kirja sanoo, että Jumala on valo. Niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jeesus varoitti kaikkein eniten fariseuksia ulkokultaisuudesta. Ulkokultaisuus on sitä, että ihminen näyttelee asioita, mutta pitää sydämensä piilossa. Onko liian pitkästi? Mä lopetan tuon. Eli tämä on juuri se, että Jumala haluaa, että me olemme läpinäkyviä. Tämä läpinäkyvyys, mä oon kertonut tämän monta kertaa aikaisemminkin, mutta tämä siunasi niin paljon. Kun eräs nuori poika, se tuli myöhemmin pastori, niin hän vietiin taivaaseen. Ja hän meni kristalliin, Jeesus sanoi, me tuohon virtaan. Hän meni kristallivirtaan ja hän sanoi, että se virta ei kiertänyt häntä, se meni hänen lävitseen suoraan. No, se oli ihmeellistä seistössä, että virta menee lävitse. Pokeo lävitse. Ja mä ajattelin, että vau, tämä on se, että kun se henkiruumi, se uusi luomus meissä, se on täysin läpinäkyvä. Mutta se on meissä oleva liha, joka estää tämän mahtavan kristallivirran virtauksen. Ja sen takia risti on niin tärkeää. Ja sen takia on niin tärkeää kananmunan syöminen. Kuka syö joka aamu kananmunan? Kuka syö joka aamu kananmunan kuorineen? Eli tää on just se, että sä kuorit sen kananmunan ensin, sä rikot sen kuoren. Se kuvaa meidän lihaa, meidän vanhaa lihan mieltä, vääriä ajatusmalleja. Se pitää rikkoa, se pitää kuoria, mutta sit sieltä tulee se pehmeä sisusta esiin, eikö niin? Ja tää on se uusi luomus meissä, jossa on se kullan keltainen ydin, niin kuin kananmunassa on, ja sitä ympäröitään valkuainen, mutta se kova kuori, se on liha, se on lihallisuus, lihan mieli. Ja se pitää murtua. Jumala haluaa murtaa sen, että se menee niin kuin palasiksi. Ja sen takia tämä on niin tärkeä asia, tämä läpinäkyvyys. Vielä pari ajatusta, mä lopetan siihen. Morsian on myös niin kuin hiottu jalokivi. Ja kaupungin muurin perustukset olivat kaunistetut kaikilla kalleilla kivillä. Ja siellä kerrotaan, minkälaisia jalokiviä niitä on. Me tiedetään kaikki, että kun jalokivi löytyy. Esimerkiksi kuningatar Elisabetin kruunussa oleva Kohinoor-timantti, joka on yksi maailman suurimmista timanteista. Mikä tekee siitä niin arvokkaan? Yksi on hionta, että se on taidokkaasti hiottu. Toinen on se, että sen sisällä ei ole sulkeutumia. Kato, kun
Jalokiven sisällä voi olla sulkeutumia ja ne vähentää sen arvoa. Myöskin meidän elämässämme, meidän sydämessämme voi olla sulkeutumia, asioita, joita me salaamme. Tunnelukkoja, haavoja, mielen linnakkeita, vääriä ajatusmalleja, vääriä asenteita, vääriä taipumuksia. Ne on sulkeutumia. Ne pitää tuoda esiin, ne pitää poistaa. Tietenkään aidosta timantista sitä ei voi poistaa, mutta tästä sinun timantista se voidaan poistaa. Ja silloin kun niitä sulkeutumia otetaan pois, niin sä alat loistamaan enemmän ja enemmän ja enemmän. Timantti on arvokas siksi, koska se hiotaan hyvin, sinne on sulkeutumia, sen väri ratkaisee ja myöskin sen läpinäkyvyys. Sen läpinäkyvyys. Ja myöskin sen kovuus. Kovuusaste. Timantti on kaikkein kovia. Ja tämän tähden Hesekielle sanottiin näin, kun hänelle syötettiin kirjakääröä ja häntä kutsuttiin profeetaksi, niin hänelle sanottiin näin. Katso, minä teen sinun kasvosi yhtä koviksi kuin heidän kasvonsa ja sinun otsasi yhtä kovaksi kuin heidän otsansa. Mutta Hesekielle ei sanota näin, että minä teen sinun sydämesi kovaksi. Koska meidän sydän on kova jo. Hän antaa meidän liha sydämen. Mutta hän sanoi Hesekielelle, että minä teen sinun otsasi kovaksi kuin timantti. Että se ei anna tuumaakaan periksi pahalle. Ja se kertoo myöskin siitä, että kun otsa tehdään timantin kaltaiseksi, että se ajatusmaailma, koska tämä on tahtomaailma, otsa kuvaa tahtoa. Se kuvaa ajatusmaailman kirkkautta, tahdon lujuutta ja voimaa. Sellaista uskovaa, joka ei anna tuumaakaan periksi viholliselle, vaan on täysin luotettava ja luja ja suoraselkäinen ja vanhurskas. Tästä Jumala puhuu. Timantin kaltaiseksi, kiveä kovemmaksi, minä teen sinun otsasi. Ja sen takia, täällä muuten vielä, hän sanoo näin, että älä pelkää, äläkä arkaille heidän kasvojansa, sillä he ovat uppiniskainen suku. Hesekiel saattoi olla arka luonteeltaan, mutta Jumala sanoi, että hei, mä poistan sinusta kaiken arkuuden. Mä poistan sen arkuuden. Sä uskallat mennä ja sanoa just sen, mitä mä käsken sinun sanoa. Ja kuinka Jumala hioo meitä? No te tiedätte, rauta rautaa hioo, ihminen toistensa hioo. Näin hiotaan timantti. Jos me olisimme vain hiomattomia timantteja, niin ei siinä ole samanlaista arvoa kuin hiotulla timantilla, eikö se ole? Näin. Aivan samalla lailla uuteen Jerusalemiin ei pääse yhtäkään hiomatonta timanttia. Siellä on kaikki jalokivet hiottuja. Erittäin tärkeä asia oivalta. Sinne ei hiomattomia jalokiviä pääse. Ja sen takia Jumala hio meitä, hän hio meitä toisten ihmisten kautta, ja vuorosiemestä tulee kuin hiottu jalokivi. Me tiedetään kyllä, että Luciferin peitteenä oli kaiken näköiset kalliit jalokivet, ja hänelle annettiin, haluatko vain jatkaa? Hänelle nimenomaan oli annettu tämä kaikki valmiina jo, mutta hänen luonteensa oli muuttunut. Hän ei ollut, hän oli täydellinen ihan alun saakka, mutta hän ei ollut antautunut Jumalalle, hän ei ollut tehnyt liittoa Jumalan kanssa, hän rakastui tietoon, hän myi pois viisautta ja osti tietoa ja ylpistyi omasta kauneudesta ja omasta viisaudestaan. Onko siellä vielä jotain? On yksi. Morsiamen sydämestä lähtee virta. Ja hän näytti minulle elämänveden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karitsan valtaistuimelta. Sieltä suoraan tämän kaupungin keskipisteestä lähtee tämä virta. Ja Jeesus sanoi näin. Joka uskoo minuun niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään on juokseva elämänveden virrat. Eli sinun sisimmästäsi, eikö niin? Eli te huomaatte nyt tämä kaupunki ja Morsian. Tämä kaupunki kertoo meille, millainen on Morsian, millaisena Jumala näkee sinut koko aika. Hän katsoo meidän syntiemme ohi. Hän katsoo meidän syntiemme lävitse suoraan sinne sydämeen ja hän näkee sen uuden luomuksen ja se riittää hänelle. Aamen.